ehkä ensi viikolla ehkä tulee 10 000 spesiaali. Oh-oh! Tulee. Meillä on kohta 12 000 spesiaali. Niin, no, mutta se... Ne aina tulee vähän jäljessä. Ei osannut ennakoida tuommoista tilaajamäärää. En tiedä. Ai mikä? Mitä se te... Mitä se tulee? Kyllä niitä Game of Trumpeja on tulossa. On tulossa. No niin. No niin, ja nyt ollaan saavuttu tänne Turun trampoliparkkiin. Tää on kiertueen toinen päivä. Tänään vähän opetellaan tai opetetaan asiakkaille temppuja ja annetaan vinkkejä. Ja tehdään ehkä muutamat temput itsekin tässä välissä. Täällä meillä ensimmäiset hyppijät on jo saapunut. Eli mä oon Jussi. Mä oon täällä nyt kolmatta kertaa täällä trampoliparkissa. Mä voin sanoa, että täällä on aika kivaa. No niin. Näytäs joku temppu. Yes, sieltä easy. Misty Backeri lähti. Yes. Backerille lähtee päivä käyntiin. Näppärästi keho vetreytyy ja on hyvä fiilis. On siistiä olla taas täällä Turun trampoparkissa. Me oltiin viimeksi silloin, kun kuvattiin 5 000 spesiaalia. Ja nyt onkin 10 000 täynnä jo. Oh, ja spesiaali on muuten tulossa. En tehnyt vielä. Elikkä nyt mä ajattelin koittaa, mä en oo pitkään aikaa tehnyt tätä. Mutta tripla frontti, tai mä en tiedä, onko tää niinku tripla supermies voltti. Voltti supermies tupla. Incoming. Kohta näet. Nice, ja palaatkin ne. No oliko helppo? Joo, on se. Helppo temppu. Sä oot niin hyvä. Me saatiin just tuolta hyppyöltä tämmöset näin. Täällä on mulle tehtynä ja Aleksille ja Katjallekin vielä. Katja ei ollut paikalla, mutta Katjalle viedään tää. Siinä on ihan sairaan siis, tänne oli kerrottu vähän, että mitä temppuja haluis oppia. Ja täältä löytyy tätä, kun laittaa niinku valoa vasten, niin täältä sisältä löytyy semmonen taideteos maalattu tai piirretty tonne sisälle. Ihan sairaan siisti. Kiitos. Ja ensimmäiset tämmöset, mitä me ollaan niinku saatu. Kyllä. Joltakin hyppiöltä täällä. Sairaan siistiä, isot kiitokset sinne. Kiitos. Sinne ollaan, tykätään kyllä tosi paljon. Ja joo. Katjalle menee varmasti perille toi. Kyllä. Näissä taideteoksissa luki, että Elli haluaisi oppia flikin tai backerin trampolla. Niin nyt mennään katsoa, että jos me saatais vähän flikkiä vaikka opetettua. Mennään tuonne alueelle. Käydään katsoa. Hyvä. Koita pitää jalat siellä suoraan. Molemmat kädet siitä alkupäivää. Okei, koita ottaa käsillä vielä vauhtia. Ja koita silleen, että kun lähet, niin kato tonne eteenpäin. Silleen, että et ole ihan kääntynyt tolleen noin, vaan just noin. Hyvä, nyt oli tosi hyvä. Se lähtee niinku just silleen. Voi aina koistaa tolleen alueelle. Ei tässä on mitään järkeä. Mies pyöri kun hyrrä. Kyllä. Pidä kerä kiinni. Okay. Halfin X out full. Ei kukaan ees tajua noita sun temppunimityksiä. Munkin pitää ihan hirveesti miettiä, että mitä toi. Halfin X out full. Siis kyllä mä niinku tajuan sen, mutta toi kuulostaa niin vaikealta vielä, jos se on englantia. Pitää sanoa se suomeksi. Sano suomeksi. Puolikas sisään X:n kautta koko kierre ulos. En minä tiedä. Täällä on hyvä meininki.
tuli paljon hyppijöitä, paljon tuli moikkaamaan meitä. Ja nyt opetellaan vähän temppuja ja tsekkailla, mitä temppuja asiakkaat tekee. Hyvä meininki. Lähtipä pitkän. Mä mietin, että... Siinä oli ainakin 10. Ei. No kyllä menee enemmän. Joo. Siinä pitää pikkasen työntää näillä käsillä semmoista, että se lähtee pyörimään. Voitais pompata kovempaa siis selällä. Noin, nyt olisi mennyt. Näytä Aleksi, näytä mallia. Hei, tuleeko taas kysymykseen tuo venyt? Kyllä, siis niinku täällä nyt toistamiseen, kun me ollaan toista kertaa täällä Turun Tramppoparkissa, niin kyllä taas päähän tulee se, että pitäis venytellä. Siis mutta täällä Turussa jotenkin niinku niin. Supervenyviä, kaikki tytöt venyy niin, siis, että jalat pyörii 3 kuukautta. Tää on... Kato, kun nää, niinku, nää lentää niinku, näillä jaloilla. Niin yli nää jalat. Niinku. Oh, mä luulin, että sä niinku pyörähät sitä selästä niinku selältä sen kiertään, tiedätkö? Juu, vielä uudestaan. Oi! Kyllä, sieltä. Tuonne ylävitonen. Yeah. Yes. Joo. Kato, tuli heti paljon paremmin. Juu. Täällä nyt lähtee nämä backerit menemään ihan... Tähän ihan crazy. Jee! Yeah. Hyvä. Juu. Soitelkaa backeriasiantuntija trampolin parkilla. Saa soitella. Halo? No, eilen oltiin Lahdessa, nyt oltiin täällä ja huomenna ollaan trampoliinin Park Wildissa. Mut sitten on vähän vapaata, mut silleen, että jossain trampoparkissa me aina pyöritään. Moi. Meneekö mä selälleen, vai? Mitä te teette? Mä oon noin. Mä oon täällä. Otetaan kaikki. Hyi, ai kun polviin sattuu. Pitää venytellä ette. No, niin. Kiitos. Hei, mä en kerennyt pussineen rataa. Mun käsi täriistä. Noin. No, nyt on. Yes. Mahtavaa. Onko sit väliä kummasta suunnasta sen tekee? No, kummin päin teet ennemmin kärryn. Ja sit kannattaa vasemmalle. Joo. Se meni helposti. Backkierteet lähtee tulemaan. Tässä on meidän seuraava YouTube-vetonaula. Mä oon kehityskohde. Kehityskohde. Hiomaton timantti. Silleen ihan rauhassa kun heittää. No okei, se ei kannata ensimmäinen olla ihan rauhassa. Niin. Et sitten kun sen vetää kiinni tähän, sit se pyörähtää se. Ehkä sen niinku puolikkaan kierteen jälkeen, että just kun siinä on tavallaan tästä voi heti katsoa ja... Eli pitäisi katsoa kuitenkin sinne päin. Kyllä se ainakin helpottaa ja siis sä voit koittaa silleen, no, sä voit miettiä sen nyt silleen, että sä oot siinä. Joo. Martille katsottu. Siis sä voit miettiä silleen, että nyt jos sä oot vaikka paikallaan, niin käännät näin ja koitat siitä hypää. Okei, tuo on vähän hölmö hyppää. Tuuks me tällä ulkomailla alas? Et vaan vasemmalta, no siis noin. Mut sittenhän se on vaan tohon. Vai mä... Opua! Ja jos kokeile, niin ainut vaan, että enemmän niin kun heität sen käden ylös, vähän enemmän niin jyrkemmin. Et nyt sulla lähtee vielä sivuille, se ei haittaa, mutta se on helpompi tulla jaloille. Jossa... Se oli! What? Sehän niinku pyörähtää itsestään sitten. No niin, se on pyörähtää. Mut vähän haastava, että miten tulee alas kuitenkin sitten. Joo. Siis se on just, se on niinku se hahmottaminen. Joo, kun ei tos niinku tajuu tossa matkalla. Se vaan niinku tavallaan menee mukana. Joo. Mukaan ne vielä. Joo! Sanotko siis, että se menee yli? Siis mä en oo koskaan nähnyt, että kuka oppis noin nopeasti. Siis, tai että se menee ensin. Pitää saada niin. Ei, mut siis, no, mut sä voit nyt helposti saada sen jaloille, et vaan tee niin pitkälle sitä käsien vientiä. Niin, että silleen hillitä. Niin, koska siis tää, no okei, niin, no en mä
varmaan ekaa kertaa koskaan opettanut niinku olympiatrampolia, koska se on just tuossa, se on vähän niinku haastava. Mutta tää tekee sen ponnistuksenkin siinä puolella. Mutta just silleen, että jätät vaikka sen tähän ja sit vetää. Hyvä. Hyvä. Nyt enemmän kättä vaan mukaan, että nyt sä teet liian hillitystä, niin kuin huomaat, että se ei pyörähä niin helposti. Vähän enemmän kättä. Niin. Joo. Just noin. Okei, no nyt mä teen siinä vähän relata. Hyvä. Tubekertoja jatkuu, videoita tulee, tippuu ja paukkuu. Niin paukkuu meidän niveletkin, mutta ei se mitään, me jaksetaan. Mutta kiitos teille kaikille. Seuraavaksi tulee somet. Me nähdään seuraavassa videossa.